Ooh, bomb buddy out. Taka. Ai saakeli. Oi se 5-2. Pers. Pers. Tapa se keko. Ooo, loko, loko, loko. Kultokken. Oho, mä tein vahingos. Äsken kertuu 20 damagea, kun se käveli mun granaattiin. Ei, mä en ehtinyt. Nolo. Mistä ne tulee? Tästä. Mulla on yksi HP. Varmaan toi voitti tonne. Mä tapoin kolme. Mä assistasin johonkin. Mä en tiedä miten mä assistasin. 77 damagea. Kytkin. Puccerino, Puccerino. Omen wins by fear. Don't let him get to you. Gotta go! Reloading. Let's get the advantage. Here. Still in sight. Grenade! Again. Mitä vittua? Missä kaikki on? Missä kaikki on? Se oli ääkin. Siellä toi. Kilukka. Ai vittu. Who's next? 30 seconds left. Careful now. One enemy remaining. Ikkunan luokse ennäkin. Joo. Mitä? 10 seconds left. Fight planted. Ai vittu, se olisi. Oi, me voitettiin tää. Sino Fox! Sino, Sino Fox! Ainut ase, missä mä maskiin. Niin mullekin. Hei, mä latasin. One enemy remaining. I'm out of here. Pavis. Missi. Joo. Kuulin ihan oikein.
Match point. Let's end our misery. Oh, the misery. I got you, bro. Feeling fat. Bomb buddy out. Grenade! Go away, someone. Who's next? My friend. One enemy remaining. Joo, pikku lähti jonne tänne. Mitä joo, tuli tänne, että saa. Joo. Misery. Lähti viittua. Se on short. Reloading. Vittu, mä kuulin, että se teleportoi, mutta aina se. Hyvää työtä. Defenders win. Onko se uusi Victorin musiikki? Victor. Täydelliseen aikaan tuut. Olisiko tää päätty? Joo, kaaruus on tuolla. Crossover pass. Kiitos. Mikä tää crossover pass on? Se on tää eventti, mikä tässä on. Sinä ilmasi. Vissi, mä en tymmärsä oikein. Paras olla.